Itä-Suomen yliopiston biolääketieteen yksikössä opetetaan ja tutkitaan ihmisen, solujen ja molekyylien rakennetta ja toimintaa. Tarjoamme ihmisen biologian opintokokonaisuuden, joka perustuu integroituun elinjärjestelmäpohjaiseen opetusohjelmaan. Opintojaksoilla asiat käsitellään poikkitieteellisesti anatomian, fysiologian sekä solutason tapahtumien näkökulmasta. Tämä opintokokonaisuus muodostaa ydinsisällön biolääketieteen, farmasian, hammaslääketieteen, lääketieteen sekä kliinisen ravitsemustieteen opintoihin opiskelijoiden kahtena ensimmäisenä opiskeluvuotena. Opetusohjelman toteutusta tukee uudet oppimistilat, jotka ovat opiskelijaystävällisiä. Onhan ne toteutettu yhteistyössä opiskelijoiden kanssa. Pöytien sijoittelulla ja monipuolisilla audiovisuaalisilla laitteilla ryhmäopetustilanteisiin luodaan käytännölliset ja oppimiseen innostavat puitteet. Meillä on tiloja myös omatoimiseen ryhmäopiskeluun ja itse opiskeluun. Erityistä huomiota on kiinnitetty oppimistilanteen aikaisen ajatusten vaihtoon. Tilat ohjaavat ryhmäytymistä ja aktivoivat keskustelua. Opettajat ovat meillä vertaisiasi. Voit haastaa heidät keskusteluun, hakea tukea ajatuksillesi ja oivaltaa uutta. Antakaa ideanne meille, haetaan ratkaisuja ja opitaan yhdessä. Kontaktiopetuksemme koostuu luennoista, opiskelijalähtöisestä ryhmäopetuksesta sekä laboratoriotöistä. Opetuksesta saat eniten irti, kun valmistaudut opetustapahtumiin etukäteen. Tämän voit tehdä joko yksin tai yhdessä, kotona tai kampuksella 24/7 auki olevissa oppimistiloissa. Oppimistiloissa on kirjoja ja anatomisia malleja, jollaisista lukuisat aiemmat opiskelijasukupolvet ovat oppineet ihmisen anatomian salat. Lisäksi tuemme valmistautumistasi monipuolisella verkko-oppimateriaalilla ja mahdollisuudella hyödyntää sähköisiä ajanmukaisia oppimisympäristöjä. Ryhmäopetuksessa teet kirjallisia tehtäviä ja erilaisia fysiologisia analyysejä sekä tutustut ihmisen ja kudosten rakenteeseen. Opetustapahtuman jälkeisissä testeissä voit hyvällä osaamisella nostaa lopputentillä saavutettua jakson loppuarvosanaa. Laboratoriotöissä pääset analysoimaan itsestäsi otettuja näytteitä. Yksikön tutkijat osallistuvat aktiivisesti laboratoriotyöopetukseen ja tuovat oman osaamisensa ja kokemuksensa opiskelijoiden ulottuville. Lisäksi lääketieteen ja hammaslääketieteen opiskelijat osallistuvat opintokokonaisuuden päätteeksi dissektioihin. Kun kuljet kanssamme läpi ihmisen biologian opintopolun, opit ihmisen, solujen ja molekyylien rakennetta ja opit ymmärtämään, kuinka hienosti kehomme mukautuu erilaisiin tilanteisiin. Tarjoamme sinulle peruskiviä, joiden päälle on hyvä rakentaa osaamistasi lähtiessäsi ammattiin valmistautumisen seuraavalle taipaleelle. Itä-Suomen yliopisto on Suomen monialaisin yliopisto. Meillä on 15 500 tutkinto-opiskelijaa sekä 2 500 työntekijää. Oletko sinä valmis liittymään joukkoomme?